Tunnistatko sä, milloin sisältö on tehty tekoälyllä? Tekoälyllä tuotetut mainokset yleistyy somessa kovaa vauhtia. Tässä tulee 3 yleisintä merkkiä, jonka avulla tunnistat tekoälyllä tuotetut kuvat ja videot. Suu liikkuu vähän jäljessä tai liian tasaisesti, ja ilmeet ja eleet näyttävät kummallisilta tai jopa epäluonnollisilta. Toisaalta taas kaikki voi olla vähän liiankin täydellistä ja siloiteltua, mikä antaa epäaidon mielikuvan. Et tiedä kuka puhuu tai mitä yritystä sisältö edustaa, sillä viestin sisältö voisi olla minkä tahansa yrityksen sanoma. Tekoäly on erinomainen apuri ideoinnissa, tekstien luonnissa ja verkkosivujen rakentamisessa. Mutta luottamus syntyy edelleen ihmisistä, siksi paras tapa rakentaa luottamusta on yhdistää ihmisen ja tekoälyn tekemä työ. Kerro meille kommenteissa, mitä mieltä sä oot tekoälyn hyödyntämisestä mainonnassa.